Hyvää huomenta jälleen täältä edittipöydän ääreltä. Pieniä suru-uutisia. Mun tietokoneesta tahtoo nyt hajota tuuletin. Ja totta kai se on sen koneen kopan mukana tullut tuuletin, joka kuuluu siihen kopan hintaan. Voi hiton hitto, ihan oikeesti. Koska ei mun nyt niinku olisi yhtään aikaa miettiä, että no, mitä teen. Ai, mutta se taitaa olla reissu välipäivinä Jimssin nettisivuille ja katsella noita tuulettimia koneeseen, että mitä maksaa tommoset yksittäiset uudet tuulettimet. Ja sit mun täytyy tilata korjauspalvelu mun poikaystävän kaverilta ja lahjoissa jollain kaljalla. No on se nyt 2 vuotta pyörinytkin ja onneksi nyt on toi kaikkein halvin osa tosta koneesta, että tommonen yksittäinen tuuletin vaan meni rikki. Tai menee rikki. Mut sit kuuluu semmonen napsutusääni. Toki mä en oo putsannut sitä 2 vuoteen niin kun oikein, että mä oon repinyt koneen auki ja silleen putsannut. Mutta niin kun, ei toi napsuttaminen varmaan pölystä joudu. Kyllä se nyt vielä toimii ja en mä nyt uskoa, että jos siitä yksi tuuletin tilttaa, niin ei tuolla mitään hätää. Koska siinä on kuitenkin 4 muuta tuuletinta edelleen. Että siinä niin kun, ei varmaan vaikuta ihan niin paljon. Mutta kyllä se niin kun, täytyy hoitaa. Ja onneksi mulla on tommonen itse kasattu tietokone. Niin tällaiset probleemat ei ole ihan niin suuria kuin se, että se olisi joku valmis kone. Ja siihen ei voisi vaihtaa osia. Onneksi mä valitsin tän, koska itse rakennetut koneet on vaan niin paljon parempia. Mutta joo, editoin tässä nyt taas tätä tänään tulevaa videota teille. Ja tänään illalla täytyy vielä editoida myös tää video, mitä mä nyt teille kuvaan. Joten tänään on hyvin editointirikas päivä, joka sisältää 3 videoedittiä. Ja sitten myöhemmin illalla mulla on myös yksi kokous, mihin mun pitää osallistua. Ja sitten meillä oli suunnitelmissa pelaa Among Usia. En tiedä tapahtuuko, mut olen varautunut. Mun täytyy nyt jatkaa tämän videon kanssa, koska tää ei muuten valmistu ikinä, jos sen mä rupean nyt editoimaan. Mä oon silleen niinku puolesvälis jo, mutta kaikki pilkunviilaukset ja kaikki puuttuu. Joten mä rupean nyt painaa tota videoa kasaan, jotta mä saan sen 3 vuotta. Mä sain nyt vihdoin tuon mun tänään tulevan vlogin editoitua kokonaan. Ja se on nyt YouTubessa valmiina ajastettuna ja se tulee 3 ulos. Ja se on erittäin huikea juttu. Mä lähden seuraavaksi mun isovanhemmille uudestaan. Mä autan heitä hommaamaan uuden koneen. Ja siis tarkoitan, että katsotaan heille konevaihtoehtoja, mitä Turussa tällä hetkellä on. Ja otan sieltä heidän vanhasta koneesta kuvat talteen ja tollaista pientä apuilua, mutta eipä kai tässä sitten muuta. Mä lähden liikkeelle ja jatketaan jossain kohtaa. Tämähän on erittäin hyvä valaistus tällä kertaa, mutta mä oon siis ollut mun isovanhempien luona nyt joku 3 tuntia kai. Ja siis mä käyn ostaa heille uusi tietokone, koska me löydettiin yksi ihan hyvän hintainen ja oloinen Acerin kone heille. Ja mä olen erittäin kauan tykännyt Acerin koneista, niin mä halusin hommata heille sellaisen. Tai et he hommaa sellaisen. What? Mutta siis Acerin kone tuli heille ja asensin sinne nyt nopeasti motsillat ja muut. Ja että he pääsee vähän internettiin, mutta loppuasennukset täytyy kyllä ensi viikolla hoitaa, koska nyt mulla on kiire saunaan. Ja meidän perinteinen sunnuntaisauna ei odota, joten mun täytyy lähteä ajaa sinne. Saunassa käyty ja nyt tässä tällaiset pikaiset Apexin pelaamiset ja ennen meidän kokousta, mihin mun on pakko liittyä. Ja tää Apexin pelaaminen lähti ihan päin persettä liikkeelle, mutta nää on näitä.
Me pelattiin tuota Among Usia joku 3 tuntia. Mä en yhtään huomannut, miten aika vaan meni. Joten nyt kello on 10 ja mun pitää mennä nukkumaan. Mä en saa tätä videoa 3 ulos huomenna. Ja joo, tää meni tosi hyvin. Mutta tota noin, mä menen nyt nukkumaan. Kiitos tästä päivästä, vaikka tää nyt oli taas tosi lyhyt. Kiitos, kun katsoit videon ja nähdään huomenna. Moikka! Thank you.